ollaan täällä Climate Cycling tapahtumassa Helsingissä ja on tosi hauska olla seurana edustamassa tämmöisessä tapahtumassa, missä kuitenkin ilmastonmuutos on aika ajankohtainen ja koko maailma on koskettava asia, niin hienoa olla itse tekemässä pieni osansa tämän tapahtuman ja asian puolesta. Joo, se on tosi kiva nähdä, että tänne on saapunut tänään näin paljon porukkaa ja toivotaan, että tästä saadaan jokavuotinen tapahtuma ja ensi vuonna vielä lisää porukkaa messiin. Ehkä omassa elämässä on pieniä tekoja, mitä on ruvennut tekemään. Olen kuljen paljon pyörällä paikasta toiseen ja sen lisäksi olen yrittänyt kovasti kotona ruokahävikkiä vähentää. Siinä on paljon parantamista varaa meillä. Joo, meilläkin kotona kierrätetään tosi paljon ja vaatteetkin lähtee yleensä aina kirppikselle tai uffiin eikä vaan suoraan roskiin. Climate Cycling onnistuneet sitten takana ja kiva nähdä, että oli tosi paljon lähtenyt jengiä pyöräilee ja kelikin oli semmonen, että onneksi ei tullut vettä niskaan, että pystyttiin hymyssä sulle pyöräilemään. Ja... Yes, kiitos kaikille ja nähdään matseissa.